Moi, mä oon Jenna. Eka hättäis tuo Facebookin hälinkottaessa kuuluvassa videossa. Niin. Se nyt puhuu. No okei, koulusta. Koulussa mulla on sellainen aika inkkipelaali, jonka mä oon sotkinut. Ja mulla on sellainen reppu ihan tavallinen, mutta kyllä sportsin. Ja sitten se niin kuin mutta vittu kun nää loppuu aina välissä, niin nyt tuo tosta mä miten 20 aikaa. Ja mä asun puoleksi mä oon kyllä paljon niskalla. Mutta tämän nimeni niskalla oli perheessä 7.9. Mutta voi vittu, nyt aloittaa hampaisista aihetta. Eli mulla on ollut hammaslääkistä niin kauan. Mun pitää laittaa sitä hampaisiin joka päivä, koska mun hampaat on niin kuivia ja niihin on pakko. Se saattaa näyttää vähän ällöltä. Sitä on ihan pakko tehdä. Ja jees. Niin, jatketaan. Niin. Ja mulla on tämmönen kemakotsi. Joka on nyt päällä. Ja mulla on oma ollut iPhone, mutta se on huollossa. Mun serkku rikkoi sen mulle. Mä joudun sitä maksamaan. Mutta mulla oli ennen tällainen penaali. Tällainen. Mutta mä en saa pois, koska siitä tuli niin pieni. No. Joo, mutta jatketaan. Taas kerralla vastaan kysymyksiin, mitä kysytte. Moi moi!